No niin. Taas on edessä kärsimystä ja kuolemaa. Enimmäkseen minun kyllä. Joten eiköhän lähdetä selättämään tätä juttua taas. Pojat, mulla on hävitty tää peli. Katsotaan, ei peliä jostain syystä näy. Missähän on ongelmaa? Joo, joo, joo. Kumma juttu. Se mulla tulee esikatseluun kyllä tää. Noni, nyt katsojatkin näkee jotain. Onko mikki päällä? Mikki on, pitäisi olla päällä ainakin. Se vaan ei, toi kuva ei ollut päällä. Itse kuulan itseni kyllä Twitchin kautta, että tämä ääni on päällä ihan. Sun päässä vika. Kyllähän siellähän ne kaikki viat on omassa päässä. Missäs muualla? Se on se todennäköisin. Ai sait korjattua. No se on ihan hyvä. Kannattaa aina vielä säätää omaa päätä. Kiva itseensä pelata viikollakin, mutta ei meinaa töiltä ehti striimaamaan, että sitten tulee striimattua tälleen viikonlopuksi, jos ehtii. Saattaa olla muitakin menoja. Katsotaas nyt. En päässyt karkuun tarpeeksi.
itse on aina tällaista. Mä huomaan, että muuten mä nykyään pelaan aika ison riskin pelejä. Jotenkin tullut niinku vanhemmiten, että pelaa tota noin semmosia pelejä, missä on ihan oikeesti voi hävitä. Tarkovi olisi kiva kans striimata jossain vaiheessa, mutta se on kans vähän tehosyöppö, se tuskin haittaa. Mut sitten taas niin... Niitäkin suomalaisia striimaajia taitaa olla. Ja se on lähinnä niinku sisseilyä puskassa sitten. Et niinku mä en tiedä kuinka mielenkiintoista siitä niinku pelistä tulee sitten loppujen lopuksi. Tietysti ei tääkään hirveen mielenkiintoista ollut grindata samaa taistelua niinku monta kertaa. Tietysti jonkinlainen sadistinen mielihyvähän tästä varmasti tulee katsojille ja sehän on niinku tärkeintä. Ei vaan, kyllä tässä vaan niinku tää täytyy selättää. Tajua minkä takia se lähtee muuten hyppäämään. Sitten vierasta. Yrittäjä. Selkä seinää vasten. Tuu tänne tappelemaan pois siitä laavasta. Onneksi noin ei ole ikuisia noin laavat. Ilmeisesti niitä on muitakin hämähäkkejä tässä pelissä. Tällaista.
meni taas paremmin. Jos niin, ja jos Dark Souls kismittää, niin hyppää Tarkovin leppoiseen maailmaan, kun lomailee. Mut Tarkovissa voi oikeesti pelata sillä, että sä vaan vältät taistelua. Sä oot rotta, jolla on iso säkki niin kun selässä. Sä vaan hiippailet siellä. Ja sua ei näy eikä kuulu. Ja sä vaan luuttaat sieltä kaiken, et mene mihinkään taistelu, sun kuuluu laukaus, niin lähdet toiseen suuntaan. Se on yksi pelityyli. Rottailussa. Se on niin kun hienoa, että siinä on hienoja tämmösiä erityylisiä pelejä, mutta toisaalta sitä on niinku, se on taas striimaamisen kannalta ehkä vähän tylsää, että kaveri vaan rottailee ja on pusikossa ja sitten jos laukaus tulee, lensiluoti sammui tähti, juttu kulki, päästiin susta, sun muijas kulkee päällä musta, mut ei sekään sua kaipaa. Mauri Kunnas. Runo tosiaan. Mutta joo, siis se on niinku, ne on lyhyitä tappavia tulitaisteluita yleensä. Vaikka sä olisit niinku ehkä voitolla, niin se on silti aika lailla häviöllä ollaan. Et se on niinku, se on Tarkovin kans niinku sillai tiivistettyä ikävää. Vähän niinku tää peli. Tosin eri tavoilla. Tässä ei sentään menetä näitä aseita. Ne vaan kuluu. Mikä on sillä lailla reilu. Tämä on muuten tosi ikävä, kun se tekee sitä. Sivulle. Ei jumituta. Miten se olikään, älä käännä selkääs viholliselle. Paras yritys pitkään aikaa. En mä tiedä, viime kerralla oli kans ihan hyviä yrityksiä, mutta niin. Se on aina niinku, sitten kun alkaa toistaa niinku samoja virheitä, niin se on ehkä oman pään ja kaikkien kannalta vaan parempi, että sitten vaan lopettaa pelaamisen. Et mieluummin ehkä pitäisi sitten semmosen kunnon tauon ja yrittää sitten uudestaan, niin se saattais mennä paremmin. Ne on näitä juttuja. Tää on ehkä vähän siinä ongelmallinen, että jos menee on huono putki, huono päivä, niin sitten menee huonosti. Sitten ei välttämättä kannata niinku määränsä enempää kokeilla. Siltikin puhutaan parista 30 kuolemasta. Mikä on ihan normaalia tietysti. Kertaa mulle mikä on taktiikka. En mä tiedä, mä vaan lyön sitä kunnes se kuolen. Se on taktiikka. Mut että joo, tosiaan niin kun pitää päästä sitä lyömään, kun se sylkäsee tulta. Sitten vetäytyä mahdollisimman nopeasti pois, koska niin kun se taputtaa sen päätä, niin se joko sylkee tulta tai se pierasee. Lähtee räjähdys joka suuntaan. Niin. Tuossa molemmilla puolella sen poskia on tämmönen paikka, missä niin kun, mikä siirtää tätä pelihahmoa, jos niin kun sitä pääsee itse asiassa lyömään. Et sä voit itse asiassa astua sen ohi ja lyödä niin kun tonne niinku etujalkaa, mutta että mä oon jatkuvasti niinku näkee hakeudun niinku kahden ensimmäisen jalan väliin. Ja tulta olisi ihan kiva kans vältellä. Siinä on se lyhyesti se taktiikka.
sain kilven eteen, niin sitten just ajoissa. Mä en tiedä mitä sä yrität. Asbestikilpi on ihan ok. Mä yritin saada kilven eteen, mutta keskellä rollia, niin se ei lähtenyt. Noin periaatteessa joo. Aina voin paljastaa semmosen lisäyksen, että kun se menee makaan päänsä päälle, niin tulee pieru. Niin se pistää näin. Okei. No joo. Mä vaan huomannut tota siis. Se on vaan siinä, kun se taputtaa myös sen päätä. Siinä vaiheessa, kun tulee pieru. Tai se oksennus. Mä oon ehkä sitä kattonut, mutta mun pitäis katsoa sinne alla, että tekeekö se, mitä se tekee sen kanssa jälkeen välittömästi. Mut siinä tilanteessa on just se, että montako sekuntia sulla on aikaa toimia. Et niinku jää, jos saatat rollin takaisinpäin, pääseksä ulos siltä alueelta oikeesti? Tämmösiä kysymyksiä. Et niinku, et reagointi... Tässä on vähän niinku ajoituksen kanssa sillä, että sä et reagoimalla sä et pärjää. Jos ymmärrätte mitä mä tarkoitan. Koska ehdottomasti toi pieru on mun mielestä nyt se ehkä vaarallisin. Niin hyvä jättää väliä aina jälleen staminaa jälleen paniikkirolleja ja suojausta varten. No, mulla on vähän se, että niinku... Pitäis melkein olla parikin palkkia. Jos mä pääsen lähelle, mä haluan lyödä sitä 3 kertaa. Se on ikävä kuin... Maksimissaan 4 kertaa, ei jäädä asumaan lähelle. Menee makaamaan päänsä päälle. Vähän sillain niinku nyt kähti.
No niin. Kiitos. Oli kyllä tässä niinku muutama tunti on mennyt. Mitä sitten piti tehdä? Mä en tiedä miksi mä edes tulin tänne. Ilmeisesti vaan haastaa Riitaa. Sitten katsotaan taas varusteiden tila. Toggle status. Tuli ihan rikki. Kyllä toi vielä välttää. Voi hengittää. Joo, mulla oli vähän ongelmia tänään Andromedassakin, niin tuli pidätettyä hengitystä. Aha, täällä oli sillä munia. Se olikin suojelemassa shortcut. Mihinkähän tosta pääsee muuten? Griffi. On muuten aika kuumaa. Noniin. Onneksi tässä nyt näkyy se, niin mikä on selkeästi seuraava kohde. Tuolla on ollut hauska työ tällä portinavaajalla. Nyt se todellinen taistelu alkaa, joo. Uskon. On vähän kuumat paikat täällä. Alakaupunki. Tää on nyt se Alatampere sitten luultavasti. Näkyy täältä. Mikköhän tästä pääsee? Ensimmäinen homma. Ja siinä on joku sankari, joka taistelee hämähäkkiä vastaan. Voisin levelapata ja sitten lähteä niinku kiipeämään tonne ylöspäin. Tällä kaverilla on täällä hauska. Mikä sun käytäntö, paljonko saa spoilata? Kyllä tota noin niin... Mä en usko, että tää on niin kuin semmonen peli, mikä niin kuin... Tän kokemus ei mitenkään mene pienemmäksi, jos joku spoilaa. Että niin siinä mielessä, koska tää on niin kuin... Tän pointtina on olla mahdollisimman epäreilu. Se on itse asiassa vaan reilua, jos joku spoilaa. Et siinä mielessä tää varmaan on ihan oikeesti semmonen... Jaha, siellä olisi tommonen... Siinä olisi... Se toi vahtii jotain tuo. Voisin käydä katsomassa ton myöhemmin. On parikymmentä tonnia nyt mukana, niin... Miksi et sä voi lukitu? Ja tosta vois tietysti ehkä pistää niinku johonkin niinku lähetyksen kuvaukseen tai näin niinku yksinkertaisesti vaan niin jonkinlaisen lyhyen määritelmän, että
Nyt ei taida olla yhteistyöpeli, mutta yleensä on ollut yhteistyöpeli, jos oikeesti niinku katsojat saa auttaa, niin sitä kutsutaan yhteistyöpeliksi. Jotain vaikeasti löydettäviä itemeitä, alueita ja näinpäin. Ne kuulostaa tosi hyviltä. Koska siis tässähän on kuitenkin niinku loppujen lopuksi löytyy syvyyttä ihan hyvin. Et niinku täytyy jonkin verran tietää esimerkiksi niinku tästä systeemistä. Okei, yhden saan nostettua. Haluanko osumapisteitä vai staminaa? Vaikeita valintoja. Staminaa mä nostin itsensä viimeksi. Niin, nyt olisi varmaan terveyden vuoro. No, siinä on joku häiskä. Niin, tuolla täällä pitäisi olla täällä suolla niin kuin kohtuullinen määrä piilotettuja juttuja. Miksi joku juttu oli nyt tuolla toisessa päässä? Oikkarit on ihan kivoja, koska siis ne yksinkertaisesti vaan nopeuttaa peliä. Mitä? Aa, mulla on 10 000 vielä jäljellä. Taas se pahuksen ui. Mehän taidettiin tästä puhua, että tota tulkitsee väärin, jos se on niin kuin kui lähtee leveliä nostamaan. Niin, se on vasta niin kuin seuraava taso. Ei ku... Hetkinen, 1809. No, okei. Okay. Selvä. Tarvii vähän vielä sieluja, niin nousee. Ei ollutkaan niin kyse. Kyse ei ollutkaan väärin tulkinnasta, vaan siitä, että en ihan oikeesti saanut nostettua. Muutaman satanen puuttuu, näin joo. Tää on. Kyllä täältä sitä löydy. Tää tuli... Kilpi niinku, tää oli aika hyvä myrkkyä ja tulta vastaan, niin sen takia käytän hämiskilpi. Batman musiikki vaan soimaan. Ah, siellä oli kaverikin täällä. Okei, tossa ollaan ei... Kannata olla. Ei, mä löin tossa hutiin mitään useamman osuman, siis ihan niinku sitä joutuu. Pitänyt lähteä niinku väistään sivulle. Oppia ikä kaikki, tai kuolema kaikki. Kuolema opettaa. Kuolema kuittaa myös kuolema uudikravat. Sulla on sammalle loppuneet. Teknisesti ottaen ei, mutta mä kulutin niitä semmosella vauhdilla, että olis kulunut jo monta kertaa.
kiven pyörittäjän kyllä sieltä kesti tämä paikka. Ah. Nyt on kaveri ainakin hengiltä tässä vaiheessa. Miksei muuten ne hirviöt hidastu tosta suosta? Minä hidastun. Siinä nähtiin hyvin myöhäinen. Nää kaverit on kivenpyörittäjä kyllä nähnyt vähän liian monta kertaa. Ai se vaan tiputti. Kivillähän kannattaa leikkiä tunnetusti. Noin. Miekka rektumiin auttaa aina. Iso nuija. Ja kakkaa. Kiitos. Tätä mä juuri kaipasin. Niin miksei. No siis kun... Tää on taas tätä mun laskentaa, että kun se on niinkun rajallinen resurssi. Ne niinkun tietyt sammaleet, jotka parantaa. Ja mä joutuisin niitä jatkuvasti vetämään täällä. Ja mä mieluummin käytän sitä resurssia, mikä on, mitä on periaatteessa loputtomasti. Eli terveyttä. Tarvii vaan niinkun täältä näin. Et joo, se... Maksaa aikaa. Maksaa aikaa, mutta niin kuitenkin ei kuulu se resurssi, mitä tarvii käydä puskasta repimässä irti. Nyt ei mennyt toi. Eli tän ohi. Great collapse, strainability. Ah. Emmekä... Just sopivassa kohtaa vähän erittiin, niin... Ha. Nyt meillä on aikaa Great Clubia katsoa. Ei. Kuulan hyttysen ääniä. Jaha, tänne tulee koko hyttyn parvi nyt sitten. Se pahuus väisti minut. Mä menen pois. Mä menen tänne näin ja... Täällä katon sen Great Clubin nyt sitten. Tuo kommentti oli vähän tuohon, että miksi ne vihut ei hidastu suossa. Niin miksei. Ne ei myöskään myrkyty siitä suosta, mikä on. Okei, onko vielä tulijoita? Tää on muuten... Ei voi olla hidas. No, kyllä mullakin on strenabildi periaatteessa, että... Katsotaas nyt. Mä oletan, että tuota saa paremmaksi niin päivitettyä. Pannukakku, joo.
achievata, vaan mä halusin levelapata. Noniin. Sanoisin, että Endurance ei tarvii myös. Strinaa näköjään oli ihan tarpeeksi ton niinku Great Axen käyttämiseen. Niin, niin. Tostakin meinaa olla puute. Mitään karttaahan ei tietenkään ole. Vähän niinku Tarkovissa, että ei ole mitään karttaa. Tai joo, kyllä sä kartan voit. Mutta se on semmonen suunnistuskartta, mikä on inventaariossa ja vie tilaa ja muuten maksaa 2000 ruplaakin vähintään. Etkä sä näe siitä omaa olinpaikkaa. Ja sä aloitat sattumanvaraisella tästä kohdasta niinku kentärajalta. Paikallistuntemuksella mennään. Mä ajattelin tuo toisessa päässä käydä tätä etsiä tuota niinku jonkun reitin ulos. Myöskin. Niin mikä, niin softi ajattelit, että mikä kartta? Niin, ei tässä mitään karttaa ole. Tässä pelissä. Ja siinä on sitten kanavan säännöt myöskin niin kuin muistutuksena. Kaupustelusta ja mainonnasta sen verran, että totta kai jos minulle maksetaan siitä, niin sponsoroidaan, niin sitten voidaan puhua asiasta. Joo, tässä voi exploraamalla löytää vaikka ihmisiä tynnyreistä. Fatty. En tajunnu. Ai niin joo, tästä näin. Liian läski ei pääse tästä näin. Valtavasta kulmasta. Siinä on leijuvia. Ei kun ei olekaan ollut rannalla. Ehkä mä vaan hakkaan noin yksi kerta. Mitä? Nää kuolee tosi helposti. Päätti on klassikko kommentti, niin se tuppaa vähän olemaan. Hyvää päivää tän kanssa.
mun mielestä varmasti tää on ihan täysin väärä taktiikka. Kaikki pitää tappaa kunniakkaasti meleissä. Ritari, kunniaa ja muuta tällaista näin niinku noudattaen. Joo, rooli onnistuu vielä. Ah, mitä? Sä oot vielä elossa. Et enää. Helppoa kuin heinänteko, joo. En mä vaan tykkää tästä taistelusta niin myrkyttyneen. Jotain. Paitsi että olen saattanut tietysti täällä jo aikaisemminkin käydä. En tiedä, tuossa menee vähän. Okei, siinä on kovin kuolleen näköinen tyyppi. Joo. Tuossa on nimittäin yksi miekka, minkä voi olla. Mä muistelisin kanssa, että täällä oli joku miekka, mutta kukaan mä ottanut sen. Mikähän sen nimi on? Palkkioni, ei. Serveri. Oliko se tämän? No, voimme olla melko varmoja, että se on kuitenkin niin kuin otettu. Joku metallinen ruoska. Intiana Jones, joo, se on käsittämättömämpiä varusteita sillä. Siinä saa hienoja stuntteja aikaiseksi. Toi oli huonossa kunnossa. Imeskellä. Hidden Pathhead, kiitos tiedosta. Eli toi valehtelija. Ihan hyvä PvP-ase. Uskon, koska Baldur's Wardin, niin siis sillä, siinä on tota etäisyyttä tosi paljon, ja sehän muistuttaa hyvin paljon nyt tota polokneesialaista miekka. Plank Shield. Lankkukilpi. Mikäs se hienompaa, katsotaan sitten. Mulla on tää siis ollut käytössä. Siinä on ihan kohtuullinen hyvä tuli ja lightningia. Resistanssia poisonia vastaan myös. Kaksi ja 3 kiloa. Plank Shield on tossa 52,5 kiloa. Fysikaalia 75, lightningia 55%. Joo, ymmärrän, että on tommonen kuiva puu, ei välttämättä johda hirveen hyvin sähköä kyllä sitä.
Eagle Shield olisi kyllä. Tää on kyllä huomattavasti isompi tommonen niinku. Tiedä onko se edes kaksintaisteluun tarkoitettu, vaan että tää on vaan niinku semmonen meemikilpi, joo. Kai niitä meemiä pitää olla. Illuusio seinä edessä. Kiitos. Täällä ei ole lisää illuusiot. Ei ole. Täällä lisää seiniä. Missä se reitti on niinku mainostettiin? Tuolla on muuten jotain. Täällä taas tarvitsi sitä toista kilpeä, missä on. On siellä. Great Shield. Great Shield of. Vihreitä titaniittia. Jos toi nyt jotain auttaisi resistanssia, tois vähän lisää, niin se on siellä. On siellä. Kaippa sitten siellä on. Ohoho, arkun takana. Tää on taas niinku niin tehokkaasti. Great Hollow, eli iso vako. Tai joku sellainen. Täällä on tämmöstä orgaanista kasvistoa, joku on pitänyt täällä tämmösen pienen. Ja lähtenyt matkalle, eikä on muistanut vettä pantaa kukille ja puille ja muille. Tietysti. Isommille pojille tarkoitettu alue. Joo. Taas nyt tota karttaa ihan vitsillä. Mitenköhän mä pääsisin Firelink Shrineille? Se oli tietysti Quelleekin domainissa oli. Ai sulla on kartta. Mä googlasin sen just.
nopeesti. Okei, tää on jonkinlainen. Tää nyt näyttäis vaan vievän syvemmälle ja syvemmälle, mikä on. Erittäin ikävä juttu. Niin, sitä kartasta pitäisi ymmärtääkin jotain. Mut siis siellä vähän oli yksi ohitusreitti. Siellä hämähäkkiluolassa. Niin sitä voisi tietysti kans vilkaista. Että mihinkä se johtaa, koska siis tossa on vaan hirveä matka takaisin ylös ja sitten sieltä niinku ton Firelink Shrinelle ja sieltä eteenpäin. Mut täytyy kuitenkin käydä vaikka Klonkun luona. Niin. Meet vaan sokevasti eteenpäin seikkailumielellä. Joo, se ei ole. Se ei ole kivaa. On pelejä, missä siis se on tarkoitus, että sä menet sokeasti eteenpäin seikkailumielellä. Mutta useimmissa peleissä sä joudut niin kun kuitenkin palaamaan takaisin päivittämään juttuja. Mikäs tästä pääsee? Tästä pääsee ylös. Oikeesti hauskempaa. Voi olla siis, jos ei ole se tilanne, että pitää korjata muun muassa kaikki varusteet. Et siis totta kai se on seikkailu on hauskaa silloin, kun sulla on varaa siihen. Nyt niinku homma on ohi ja mä yksinkertaisesti haluan vaan, että varustusta vähän päivitetään ja näin. DS-kokemus, löydä kaikki itse. Mutta kun toikin on niinku hassu juttu, että yhdessä peliprojektissa, mikä NDA mulla on, eli en saa puhua siitä, niin puhuttiin, että pitäisikö olla pelissä opastusta ja näin edespäin, ja mä todettiin, että kyllä pelaajat googlaa ja katsoo läpipeluohjeista ja videoista niinku sitten loppujen lopukseen, että miten joku kuesti tekee. Että se, että niin kun sä joudut itse selvittämään, niin se on joku EverQuestin aikainen juttu. Ei sitä yksinkertaisesti nykyään enää niin kun, ihmiset ei halua, niillä ei ole aikaa siihen. Toiseksi se on niin kun vähän, ehkä pidetään huonona. Kulttuuri on mennyt eteenpäin ja sitten tietoa on saatavilla. Että niin kun, jos haluaa niin kun, tarkan kartan Dark Soulsista, niin se löytää helposti. Se, minkä takia mä en käytä tarkkaa karttaa, on se, että niin kun mä haluan kuitenkin, että sisäinen paikallistuntemus tulee pelistä, että jos menee vaan niin kun kartan avulla, niin se ei välttämättä ikinä kehity sillä lailla kunnolla. Pelkkää surua edessä Great Hollowissa. Mä uskon sen, että siellä on pelkkää surua. Se näyttikin niin hassulta paikalta, että ja se menee koko ajan alaspäin. Tässä on jonkinlainen, niin kuin, että tämä niin kuin linnoitus vielä tässä, niin kuin, mihin mun pitäisi seuraavaksi mennä, niin se on vielä maan päällä sentään. Että siis se on, siellä saattaa olla joku roti, mutta täällä vaan näyttäisi olevan niin kuin, tosiaan niin. Seks täältä muuten? Onhan täällä portaa talospäin. Mä sanoisin, että se on tarkoitettu nimenomaan Dark Soulsissa se tiedot karttaa, niin nostamaan keinotekoisesti tämän vaikeusastetta. Tän on tarkoitus olla...
will not get away with this. Koska siis se on tosi vanhanaikainen, että... Nää on niin inhoja sitten taas nää. Joo, arvasin. Sinne meni kovenantti. Mikä on kovenantti? PvP ja PvE. Niin se oli se tyyppi, mikä löydettiin tuolta kellotornista, mikä palveli näitä näin niinku faktioneita, niin... Tämä oli PvE-kovenantti. Niin kuin tota ei ole saanut tapaa, no joo. Tää on taas näitä näin, että niin... Eipä näitä tiedä. No, katsotaan mitä sanoo. Chaos Fireball. Jotenkin se onnistui jo. Mikäs tää on? Seinä. Se oli se seinä. Mitenköhän täältä löytäis tiensä pois? Tuosta varmaan ei pääse ihan vielä eteenpäin. Jos on pyromanseri. No minä en ole pyromanseri. Tämä on tosi kuuman näköistä kyllä. Itsi. Anyway. Kai mun on vaan pakko niinku sen niinku vaikeimman kautta niinku kiivettävä täältä pohjalta ylös sitten. Tule
tulee varmaan tosi hauskaa. Ollaan tuon hissin kanssa onneksi uudelta. Tää on niinku kaupungin viemäriverkostossa. Katsotaas nyt. Tää kuulostaa niin Suomen kesältä nää hyttyset. Jatkuva ininä vaan. Pääsit kyllä pois ilman track-trackkäämistä, niin miten? Ei täältä niinku taas näytä niinku heti välittömästi niinku... No kaikki niinku näyttäis johtavan johonkin hornaa. Kirjaimellisesti. Niin, tästä niin kun pystyis nousee kuitenkin ja backtrackkäämään ton alueen läpi. Siinä tulee tuhottua ihan hirveä kasa kaikkea. Etsivä löytä. Ei löydä. Mulla ei ole aikaa nyt etsiä niinku jotain shortcuttia, niin mä lähden niinku työskentelemään nyt tietä niinku. Tässä menee ikä ja terveys, jos mä ihan oikeesti alan joka paikka. Tää on nimenomaan siis... Tähän ottaa ihan päinvastaisen niin kun asenteen tuohon niin kun ajankäyttöön kuin World of Warcraft Classic siis. Klassinen World of Warcraft niin kun pisti sut siihen tilanteeseen, että sä joudut aika paljon tosiaan niin kuin pohtimaan sitä, että mitä teet, mihin käytät aikaa, näin edespäin. Niin. Tää Dark Souls on sillain niin, sun aika on... Sinun aikasi on meidän. Ihan sama, että vaikka sullakin menee 50 kertaa, niin kuin joku... Aha, siellä on näitä puolustusputkityyppejä tässä. Ihan sama, vaikka menee 50 kertaa jonkun bossin voittamisessa. Se on vaan aikaa. Noniin, ainakin löytyy muotivaatteita täältä. Tästä tuli nimittäin mentyä tämä aika nopeesti, koska mä tipahdin tänne alas. Ja sitten se oli nuotio vieressä. Että se oli vähän sellaista eksploraamista sitten vahingossa. Mä en tiedä minkä takia mä en näe noita tikkaita. Se on joku. Tässä on toinen. Hmm.
tossa näyttäis olevan joku rampuset. Tuolla tasanteella. Rohkeasti vaan eteenpäin. Nää on niinkun selkeesti nää sohdut pistetty tohon niinkun tosiaan näitten tikkaiden päähän. Mä osaan onnistu silti snipu edessä, mua ammuttiin jo. Kiitos. Kiitos tiedosta. Okei, niitä on kaksi snipua. Kolme. Kuka näin armeijas nipuja? Ouch. Ajaa koiria. Koirat söi just siinä vaiheessa, kun mä... Voit muuten juosta kilpiin vähällä ajaa, joo. Ai niin, mä aloitan täältä alhaalta. Tää näyttää tosi hauskalta. Tää menee vielä syvemmälle. Mitähän tää... Täällä on varmaan jotain tosi jännää. Niin, tää... Okei, no tää on ainakin... Demon Ruins. Tämä kuulostaa todella hyvältä paikalta. Miten menee kaverit? Okei, tää on nyt se kuuma paikka sitten. Siellä on bossikin. Hieno homma. Jatkakaa kärsimistä. Tää on ihan kiva meistä, varmasti joo. Täytyy sinne pinnalle vaan päästä mieluummin. Tää on tämmönen huone. Se Amazing Chest pitää löytää, mut siinähän oli jo Amazing Chest. Että...
Menen takaisin hissille kyllä. Siellä oli itse asiassa jännät viemärit. Viemäreistä se oli vasta lämmittelyä. No niinpä tietysti. Kyllä, kyllä. Niin. Mä yritän siihen suuntaan, mihin peli yrittää mua tällä hetkellä neuvoa. Eli peli neuvoa, että kannattaisi mennä sinne linnakkeelle ylös, mihin olen menossa sitten. Tämän takia. Terve pojat. Muuttomiehet heittelee mua kivillä. Ylävasemmalla pitäisi olla. Tuossa on viemäri. Tuo näyttäisi aika tota noin niinku jänskältä paikalta. Ei istähtää sinä Blighttownin bonfirella ennen kuin jatkat. Niin ei respaa takaisin hämmisuolaan. Joo, se on ihan totta. Tää on muuten ihan hyvä idea. Säästää taas niinku juoksentelua jonkin verran. Ei hyvä päivä. Epinen vastaus.
Eeppinen taistelu soturi vastaan. Hyttynen. Toi tuli alas. Kaiken lisäksi. Itikat on rasittavia. Tästä tulee siis Suomen kesä mieleen. Ainoa asia tässä pelissä, mistä tulee Suomen kesä mieleen. Tuossa, jos oot pelannut sellaista peliä kuin toi My Summer Car, niin siinähän itse asiassa itikat vaivaa sua enemmän, mitä likaisempi sä oot. Siinä niitä on erilliset statit likaisuudelle, pissan määrälle ja niin kuin janolle. Ja ruoalle tietysti. Niin siinä voi rakko räjähtää, jos sä oot juonut kaljaa etkä oot käynyt vessassa. Tai siis housut auki ja lähimpään pusikkoon. Kuulostaa hauskalta. Joo, se My Summer Car on siis niin kuin... Kun puhutaan sitä löytöretkeilystä, niin siinä on aika paljon löytöretkeilyä suomalaisella maaseudulla vuonna 1995. Ja kun puhutaan siitä niin, että jos siinä pitää niin kuin oma auto koota, niin sehän on tietysti täysin osina. Aha, uuden London. Raunioihin avain. Kätevä. Niin tosiaan My Summer Carissa. Tää on paikallisia. Mitä mä olin sanomassa. Niin se, sun täytyy oikeesti osata koota moottori, jos sä haluat niin. Niin, jos sä haluat sen autos moottorin kasaan, niin se täytyy niinku ruuvin tarkkuudella pistää kiinni. Sitten voi kokeilla myös, mitä tapahtuu, jos et sä pistä jäähdytysnestettä sinne ja lähdet vaan ajamaan. Se leikkaa kiinni jossain vaiheessa. Joo, alarinteessä, joka on niinku järvelle päin, niin ei kannata myöskään ajaa siihen autoon ja sitten unohtaa pistää käsijarruun päälle. Tulee hassuja tilanteita. Ja siinä voi kuolla ihan... Ties kuinka monella tavalla. Oho! Pojathan vetää mua läpi oikein urakalla täällä. Siellä missä on koirat on hyödyllinen itemi. Joo, kyllä sekin täytyy katsoa. Mua kiinnostaa vaan nyt. Kiinnostaa kovasti, että mitä kaikkea tuolla.
Tiedätkö sä muuten mitään esine, että millä pystyisi teleporttaamaan suoraan Firelink Shrinelle? Sinne näyttää olevan kohtuullisen usein asia ja se on aika keskellä kaikkea. Ai niin, nää on näitä, näin, kun nää tappaa, niin ne itsensä respaa. Siistii. Helhaunti. Se liekki ratkaisi asia. Tuo yksi pitäisi kyllä ampua. Mä varmaan ammun sen vaan jousella. Niin. Ne on minibosseja. Joo, siis tosiaan. Näitä mini-minibosseja on. Tyyppejä, jotka ei vaan respaa, kun ne tappaa. Ihan ymmärrettävää, joo. Näkyy selkeästi, että ne on käynyt tuolla, koska ne ei ole tapettu. Täällä ehkä vähän ylempää. No. Rupesin just niinku kahden eri hyökkäyksen eroa. Tämä ja sitten tämä. Okei, se ottaa reversona tuota noin niinku vasemman käden puolelta. Niin. Niin kuin mä näytin tuossa noin, niin kuin R1 niin kuin lyö oikealta ja R2 vasemmalta. Eli roversun puolelta. Se on tilanteessa, kun tää tekee swingin, niin tilanteessa, jossa et halua osua seinään, niin silloin sä haluat tota noin niin lyödä sillä. Itse siihen. Joo, hupsista. Ei olisi varmaan pitänyt tipahtaa tuon. Laittaa on niin tää nuotio tulee hyvin tutuksi. Joo, tää on
Okei, eli... Okei, mä testaan tässä näitä eri lyöntejä. Joo, ei ole hirveetä eroa. Toi myöskin tekee vähän erilaisen lyönnin riippuen siitä, että missä kohdassa swingiä toi on. Tää sapelia jäljittää, sapelimiekkailu on vähän eri juttu. Ne pistomiekkailu esimerkiksi. Toksik kannattaa heti samalla lailla poistaa. No joo, mutta kun sitäkin on kohtuullisen vähän. Et niinku, kyllä mä lähden siitä, että mä oon varmaan se kaveri, joka säästelee pihi. Se on se pihityyppi, joka säästelee. Koska saattaa tarvita niitä oikeesti jossain tilanteessa enemmän. Koska mulla ei olisi yhtään sammalta tällä hetkellä, siis jos mä olisin käyttänyt kaikki siinä. Siinä meni niin monta kertaa tuli. Tuli tosiaan niinku... käytyä eteenpäin niin monta kertaa, kun toi aina myrkyttää sut. Kun menee tuosta sulasta yli, niin... Omaa vika. Viemäri on vaarallinen. Tosin täytyy myöntää, että me en ole hirveen monta kertaa tuolta tippunut. Siinä mielessä iloinen uutinen. Rollihyökkäys siis. Hyökkäys ja running attack. Mun mielestä siis se tekee ton tommonen. Eli kun juoksee juoksusta, niin se vetäsee vasemmalta tommosen niin kuin horisontaalisen viillon. Mid strike. Mä joudun tuossa ottaa vähän askelia taaksepäin, että mä tosiaan niinku... On lukittu kohde äsken. Niin, joudun ottaa askeleita taaksepäin, että mä astun taas pois tuolta. Niin se oli tuossa alemmalla. Alemmalla tasolla. Ei kyllä, joo, tästä se menee. Ja sitten niinku...
missähän ihmeessä mä nyt oon? Tuota vasemmalta yhdeltä pääsi vielä. Alright. Olen taas hetken aikaa niinkun... Hetken aikaa hukassa. Voi ei, no. Ei tää niin paha oo. tilanne oli täysin hallinnassa. Mikä on hurjaa liioittelua tämä Dark Souls. Kaikki tappanut täältä. Paitsi koirat. Soul of the Broad Knight. Crazy physics. Koirat ei tykännyt. Onneksi koirat ei osaa kiivetä. Kai. No saa tulla kyttäämään tuohon tikkaineella. Okei, siis joo, tietyt hirviöt ei näköjään osaa kiivetä. Mut ne voi yrittää päästä sinne, mistä pääsis kiipeämään. Okei, tästä tuli välittömästi mun suosikkikoiran tappoväline. Ladder dog. Ladder Goat-klippi YouTubessa. Mun täytyy vilkaista se Ladder Goat-klippi. No niin. Nyt pääsemme. Tää näyttäis ihan hassulta paikalla. Pääsisiköhän tosta eteen? Okei, kyllä se näköjään on tehokkaampi kahdellakin. Firekeeperin sielu. Tässä on niinku muurattu tää käytännössä umpeen, tästä ei ainakaan pääse mihinkään. Vanha klassikko. Taitaa olla jo. Vanha klassikko niin kuin minä. Hehe. En oo tehnyt tota aikoin. Nuure, täällä oli nyt jotain. Jotain kivaa, niin meillä on sitten... Seuraava paikka täältä on alas ja tonne. Hetkinen, vasen, oikee, vasen. Oikee ja vasen menee sekaisin. Vasen. Mikä? Tossa oli toi paikka. Missä meni kaksi fätsöä? Ne kaksi isoa poikaa oli siellä jossain paikassa. Jossain tuossa vasemmalla mä en hieman tarkkaan muista. Oon tästä.
Jaha. Joku tipahti sinne. Olipas se ylhäällä. Lordin keikka Dark Soulsissa. No se olisi kyllä se on kuulostaa ihan loogiselta. Just a monster man. Devil is a loser and he's my bitch. Mutta aika iso AOE tuolla. Sain dodgetettua äsken, mutta niin kuin jäi vähän auen alueelle toi. No kakkaahan sieltä tipahtuu. Tuo animaatio vie toi henkilö vie sen naaman eteen, että katsoo, että mitä se on. Dungpile. Back ahead. Happiness. Tosin onnellisuus voi varmaan tappaa myös Dark Soulsissa, että se ei välttämättä ole niinku mikään. Täällä on ruohoa, se on epäilyttävä. Good luck. Valley of Drakes. Nyt tulimme tänne puolelle. Nyt mä ihmettelen, miten ihmeessä tätä pääsee pois. Okei, niin tästä pääsee uuteen Londoon. Jos on hissi sitten tonne Farling Shrinein. Terve. Tää näyttää nyt aavemaisen tutulta. Sori kaverit, mutta tämä sattuu minuun enemmän kuin teihin. Ei vaan se. Pörinästä tuli mieleen Lordin keikka. Ymmärrän niin kuin kyllä ihan hyvin. No niin, nyt löytyy se oikopolku sitten viimeinkin.
you ring the second bell? Joo. That is incredible, I must say. But now, we have a new problem. It's noisy. It snores. And its breath is lethal. This is no laughing matter, I tell you. Mitä? Firekeeper is absent, cannot light bonfire. Kappas. I've become separated from my lady. I've scoured near and far, but no sight of her. Where could she have gone? My lady, to think I swore to protect you with my life. Whoa. Back a eye orb. Okay. Katos. Katos. Täytyy invaidata joku pelaajan peli sitten. Sepän luona seuraavaksi. No, se on varmaan sitten kuulkaas niin kuin seuraavassa jaksossa. Niin, ja tännekin pääsis nyt. Onko se, että mä en pysty mitään nuotioon sytyttää. Tää palaa näkeen. Iloisesti. Siinä on joku. Se NPC ei pelaaja. No joo. Sitten kun näytti kuuluvan peliin, niin ajattelin kanssa, että se on. Well, hello, music leader. Ja Raw Baldur's Sword. Divine on jotenkin tipahtaa vahinko. Näillä on jotain stat-tiedoja selkeästi. Magiaa. Fysikaalia vähemmän, mutta magiaa tulee niinku iäkkaan sitten. Se on plus 9 asennoin periaatteessa. Mut jos ei yhtään magiaa, niin siedä, niin... Joo.
pystyy korjaamaan ja... Joo. Reparkittia ei varmaan... Saiskohan tältä? Kyllä luultavasti tältä saa. Noin. Don't get yourself killed. Neither of us want to see you go hollow. Pystyis periaatteessa parantaa tota mun... Valdessa Sidesworthia vaikka niinku... maagiseksi. Tiedä vaan, jossain vaiheessa varmaan tulisikohan sitten pelissä eteen niinku... vastustajia, jotka resistaa sitä magiaa, että... Onkohan se semmonen yleisvahinko, että se niinku toimii vähän kaikki. Reinforcekinit, ne taisi olla pari tonniin kans kappale. Käydäis kattomassa ihan tässä vaiheessa. Well, you need... Okei, 2 tonnia. Joo. Ei näillä tuloilla enää mikään ongelma. Pistetään sitten ja heikkoidut aina vihukohtaisia. Niin, niin, tätä mä pohdinkin. Tietysti se isompi määrä vahinkoa on aina jäis, mutta... Kuitenkin, hei, tota... Tää kuulosti tosi hauskalta. Tää niinku pelikerta. Pääsimme kohtuullisen pitkällä ainakin bossista eteenpäin. Päästiin sieltä hornasta tosiaan niinku noustua. Takastin niinku epäkuolleen valtakuntaa. Joo, kello on vähän yli 8. Voisin lopetella tässä näin, katon vähän myöhemmin, että jos illalla vielä striimais tota Takomaa, se on skifipeli. Tsernypalaittia huomenna. Että niinku tällainen sun lemppariosioon päästään, mikä on ilmeisesti se linnake ja kärsimys. Ei se mitään. Tärkeintä on, että on hauskaa pelien kanssa. Tai sitten niin kuin, nauttii siitä tuskasta. Et kyllähän jotkut ihmiset tykkää saada selkäänsä, niin miksei niin kuin semmoinen peli, mikä hieroo sitä keskisormea pelaajan otsaa jatkuvasti, niin sekin on ihan ok. Mutta me lopettelemme täältä tällä kertaa ja ehkä kokeilen toista peliä vähän myöhemmin. Tänään vielä illalla, riippuen siitä, että onko tässä hommia välissä. Joo, se oli ihan kiva, että pääsi Hämiksestä läpi. All right, se on Rami sanoo moikka tällä kertaa.